nauha Yes. vai aivan korkkaamaton nauha? Siirrytkö tuota kynttilää vähän omalla oikealle sinne päin? No, tänne. Ei, ei, kun oikealle. Mikä, haluat oikein joulukynttilän siinä, tähän? Siinä, ei, kun passe tähän, näin. Näkyykö se? Eikö voi panna tuolle vinottaa? Näin, niin se ei ole ihan esillä. Ja olkaa hyvä. Nyt tehdään siis videot esille. Kerro noin omin sanoin vähän, mä heittelen täältä asioita, että minkälaisia, mistä pidät tyyliin, että minkälaista musiikkia kuuntelet? No, mä kuuntelen ihan mitä vaan. Että mulla on ihan yksi lysti, että onko musiikki Linkin Parkia vai onko se Eminemia vai onko se Junnu Vainio. Siis mulla niin kuin tärkein asia on se, että musiikki aiheuttaa musta jonkinnäköisen latauksen. Ja yleensä se tarkoittaa vain sitä, että se teksti on jollain tavalla, tai että se teksti on tehty sydänverellä. Ja kun teksti on tarpeeksi hyvä, niin kyllä mä niin kuin liikutun mukana. Paitsi sitten joku Linkin Parkki, mutta se aiheuttaa niin kuin sit taas, että mun tulee hyvä meininki, että siinä on tehty. Mutta että jos tekijä on ollut tosissaan, niin kuin olikohan se Quincy Jones sanoi, että jos tekijällä on ollut viluväreet, niin sitten on kyllä yleisölläkin. Entäs toi elokuvapuoli, päteekö sama sinne? No, mä en kauhean paljon katso elokuvia sen takia, kun mä nukun aina kesken. Että jos mä käyn vuokraamassa, niin mä rupeen sitten jo, niin kun mä tuun kotiin sen videon kanssa, mun rupeen vähän harmittaa. Että tässä, mä katsoin, että tämmöisenkin elokuvan sitten nukasetaan kesken. Mutta mitäs mä nyt viimeksi olisin kattonut? Åke Lindmanin Etulinjan miehet. Musta se oli aika hyvä. Tai itse asiassa tosi hyvä, mutta että mä oon niin niittenkin suhteen kaikki ruokainen, että taas sama juttu, että jos siellä on jotain sellaisia kohtauksia, mikä herättää minussa, joku Forrest Gump tai joku sellainen, kun Forrest Gump sanoi, että olen yksinkertainen mies, mutta minä tiedän, mitä rakkaus on, niin taas mulla tulee, mä oon sellainen niin takuun liikuttuja, niin silloin se on jo hyvä. Et en mä niin kuin millään muulla välitä muuta kuin se, että se aiheuttaa jonkun reaktion. Sitten puhutaan TV:stä. Ehditkö sä katsoa TV:tä, vai nukahdatko sä siihenkin keskellä? No nukahdan mä siihenkin silloin, jos kello menee 9 illalla. Siis mä katson, 2-4 on hyvä, Sopranos, uskaltaako sitä sanoa, vaikka se on. Eli itse Sopranos on parasta, mitä on. Ota toi uudestaan, jätä pois se, uskaltaako sen sanoa. Joo. Eli siitä 2-4. No jälkeen 21, jos mä jotain katson, niin siinä saattaa olla se vaara, että mä nukahdan, että poikkeuksen taitaa tehdä 24, Sopranos, Anoppi tulee alle 21, mutta sen mä joudun katsoa sen takia, kun tytär tykkää sitä. Ja sitä ajankohtaisohjelmia mä katson aika paljon, mutta jos tulee elokuva niin, tai vähänkin pitkäpiimäinen homma, niin sitten mä nukun istuvaltani ja sitten mä herään puoli tuntia mun pää. Oliko Harri Kirvesniemi sitten tällainen? Mistä sä tykkäät syödä? Minkälainen ruoka saa sut? Mä syön ihan mitä vaan, kunhan se on vaan puhdasta. Ei yhtään mitään väliä. Toivottavasti sitä on vielä paljon. Et se on kyllä mun niinku paheeni, että mä olisin varmaan niinku paljon kovemmassa kunnossa, mutta mä en tiedä, pystyykö niin paljon juoksemaan ja hiihtämään, että tämmöisen määrän kaloreita pystyisi päivän aikana polttamaan. Että intohimoni on ehkä, kun tulee joku hyvä sarja, niin mä pilpon HK on sinistä sen puolikkaan pätkä ja istuskelen napostelen sitä tai puoli kiloa kebabilastuja. Ja siinä on ruokatorvi ihmeissään sitten, kun menee sänkyyn sen jälkeen. Sitten vielä, miten sä tykkäät pukeutua tolleen? No, jos ei mun tarvi mennä niin kuin mihinkään sellaiseen paikkaan, että tarvi olla tukka pystyssä, niin sitten mä pidän jotain niin kuin talvista tuulipuvun tyylistä, mutta mikä on tietysti tää niin kuin laskettelupuvun tyylistä, ja pidän pipoa päässä. Mutta sitten jos täytyy olla tukka pystyssä, niin sitten mulla on yleensä joku väljät samettihousut tai väljät farkut ja joku tämän tyylinen paita. Ja pitkään mä käytin, kun me yöyhtiö teetätti semmoiset pitkät nahkatakit, niin käytin aika kauan sitä, mutta jostain syystä tänä talvena mä oon pitänyt talvifarkkutakki, mitä mä en olisi kyllä ikinä uskonut, että mä rupean sitä pitämään, mutta nyt mä oon sitten semmoista ruvunut pitää. Mutta mulla se nyt on ihan sama, mikä se on, kun se vaan niin kun näyttää mun, niin kun se tuntuu mukavalta mun päällä. Ja vielä lopuksi, että miten sun vapaa-ilta kuluu baarihengessä vai miten kotona vaan? No viimeksi ollut omaehtoisesti baarissa ilman, etten kun mä olisin ollut niin kuin töissä, niin joskus viime vuosituhannella, ei oikein syty. Että
kotona, jos on hyvä keli, niin me käydään, jos mä saan pojan mukaan, niin me käydään hiihtämässä. Sitten on välillä on jääkiekkojoukkueen treenejä illalla. Jos ei ole mitään muuta tekemistä, sitten mä käyn kävelemässä pienen lenkin. Mutta enempi. Kyllä mä niin tarvin sitä, koska tämä valvominen ja tämä touhu tässä, niin tämä kuitenkin niin polttaa kauheasti energiaa, niin täytyy tavallaan saada semmoista vastapainoa, semmoista niin mikä toimii se on vähän niin kuin vakionopeuden säätimenä. Että. Ja se on sitten just sitä, että täytyy olla sitä palautusta. Että. Olen opetellut lukemaan nyt kirjoja. Siis toki mä en niin lukenut, osannut ennenkin, mutta mä olin kauan lukematta. Mutta että mä aloitin Nykäsistä ja Seppojokista, siis ensiksi tämmöistä helppoa kotimaista poliisi ja Sipilää. Ja nyt sitten kun mä oon niin vähän oppinut sitä, niin se nyt mä rupean sitten menemään seuraavaksi Mankkeliin ja näitä. Että mä luulen, että siitä tulee mun seuraava harrastus. Eli että yritän saada vielä sillä tavalla, että tulisi sellaisia niin kuin, hyvin rauhallisia hetkiä ja että aika kulusi, ettei mun jatkuvasti tarvitsisi tehdä jotain. Hyvä. Se oli. Kun meidän mulle ei mene viinaa eikä tupakkiin rahaa, niin mutta joku semmoinen on. Sulla on siellä nyt. Ja täällä on valmis, olkaa hyvä. Jelppe, tehdään vähän pientä henkilökuvaa itsestäsi. Aina kun uusi levy ilmestyy, niin tuleeko semmoinen tunne, että olisi tehnyt mieli pysäyttää prässikoneet ja tehdä vielä joku muutos? Että. No, aika on tehnyt musta sen paineettoman ilmeisesti, että kun tämä levy oli, no tämän levyn kohdalla tämä nyt oli jo valmis, tai tiesin nämä kappaleet, mikä tähän tulee, niin ne oli jo elokuun alussa. Että ei siinä mitään, mä tiesin jo mitä on tulossa ja tärkeintä oli se, että mä tykkäsin, että tässä on hyviä tekstejä, niin ei mulla semmoista ollut. Ihan tuossa lopussa tuli sitten sellainen yksi biisi, mikä olisi tarvinnut tehdä, mutta me ei keritty hakemaan siinä oikeuksia, niin se jäi vähän kaivelemaan, mutta nyt meille tuli sitten semmoinen mahdollisuus, että me tehdään se keväällä. Mutta se olisi ollut niin kauhean riski alkaa tekemään niin luvatonta kappaletta. Mutta se olisi sopinut tähän, se olisi ollut yksi semmoinen raju pala vielä, minkä sitten toi Hakunen olisi laulanut. Puhu mitä puhut, noin nauraa tuolla. Mä en kysy tuota äskeistä nyt enää uudelleen. Joo, ei siellä on sun omia biisejä myös. Kun sä laulat, niin koet sä jotain erityistä, että nyt mä laulan mun omaa biisiä? No, itse asiassa mun ja Jussin biisit on lähestulkoon samantyylisiä. Eli niiden se melodiamaailma on hyvin aika synkkä. Ja mä koen olevani parhaimmillaan niin silloin, kun laulu on semmoinen eihän, tuosta sanotaan sitä hörötystä. Niin. Me nyt vähän puhutaan täällä niinku synkkyydestä ja tällaista. No niin, mutta kysyn tämän nyt uudelleen, koska mä en halua leikata sitä. Siellä on, laulat paljon omia biisejä. Koetko se jotain erityistä, kun sä laulat sun omaa laulua? No, mä koen erityistä silloin, kun mä saan laulaa mun ja Jussin laulua. Että totta kai, kun mä sävellän itse, niin siihen aina liittyy joku ajatus. Että on vaikka Julie Roberts, joku hieno lälläri-leffan loppukohta, ja sitten siitä jää joku tunnelma, niin sitten ottaa soittaa pienolla ja miettii, että mitä ne sanat, miltä ne niin kuin kuulostaisi melodiana. Ne aiheuttaa väliin aika liikuttaviakin tunnelmia. Ja sitten taas Jussi, niin ei Jussi ole paljon ilosta laulua tehnytkään, mutta ne sopii niin kuin mulle. Mä olin tuossa joku aika sitten yhdellä vierailijakeikalla ja otin ohjelmistoon, niin sitten ihan niin kuin kokeiluna, että entäs sitten, jos mä laulasin vähän semmoista hilpeämpää. Ja ei se kyllä kauhean hilpeätä ollut. Että se on nyt vaan hyväksyttävä, että tämmöinen mä oon. Suomalainen mies perinteisesti ei oikein näytä tunteita ja sehän ei liikutu. No mutta siis mähän en mitään muuta teekään kuin liikutu, että mut voi tilata johonkin tilaisuuteen, jos tarvitaan liikuttuja. Mistä se lähtee? Se on varmaan äidinmaista, se on sukuvika, että meillä tuntuu olevan äidin puolella suku kaikki samanlaisia pintaherkkiä. Se kuuluu sun äänessä ja se näkyy sun tulkinnoissa. Paljon tulee sellaisia tilanteita esiintyessä, että joku mulle rakas laulu, vaikka nyt esimerkiksi Särkyvää. Ja että mä näen, että yleisön joukossa se aiheuttaa niin kun niitä samoja tunteita, mitä se aiheutti minussa silloin, kun se on sävelletty.
ja silloin kun se on taltioitu siihen levylle, niin kyllä mulla joskus tulee, erityisesti jos on niin kuin väsynyt, ollut monta päivää niin kuin reissussa, niin sitten totta kai silloin tunteet on vielä enemmän pinnassa, mutta että, tai sitten tuota netin kautta mua lähestytään aika paljon ja muutenkin kautta lähestytään paljon, että on niin kuin ollut jotain tapahtumia sitten lähisukulaisista jotain, niin sitten kun mä näen tämän kyseisen ihmisen, mikä on puhunut siitä ennen keikkaa, että hänelle joku on vaikka menehtynyt auto-onnettomuudesta ja jotain, niin ne on aika kovia paikkoja mulle sillä lailla, että niin, mä en tiedä, voiko liikaakaan näyttää tunteita, että voiko sitä vetää överiksikään. Mutta kyllä mä joskus niinku vähän sillä lailla niinku ajattelen sitten, että voisikohan nämä tunteet nyt hiukan pysyä enemmän kurissa, mutta se on kai sitten mun niinku tapani olla näinkin onnellinen kuin mä oon. Ei paljon jää sisälle kyllä. Koska sä oot kuitenkin viettänyt aika värikkään elämän, sinne on mahtunut aika paljon tunteita. No niin, no joo, että kyllä vähän niin kuin Adolf Ehrnrooth, että itse koetun oikeudella. Että kyllä tässä on muutaman kerran tietysti ollut naama savessa kohtalaisesti. Miten sä niistä elämän kuopista aikana sitten selviydit? Se on vähän pakko, jos meinaa niin kuin jatkaa elämää ylipäätään. Että ja elämä haluaa vahva ja elämän tilanne on ollut semmoinen, että maanantaina on mentävä niin kuin töihin tai sitten, että on ollut perhettä, niin ei sitä voi lekkeriskään heittää, että ei sekään, siihen ei anna niin kuin luonto periksi ja valtaosa kuitenkin, tai itse asiassa voidaan sanoa, että kaikki asiat kuitenkin, mitä on tapahtunut, niin kuin oman tahdon takana ne on ollut kaikki, että ei mulle, kun en mä voi sanoa, että joku olisi mulle aiheuttanut jotain. Että jos jotain on tapahtunut, niin mä olen kyllä ollut valtaisu, vaan voisin sanoa, aina syyllinen siihen, mitä on tapahtunut. Mutta tietysti mulla on ollut se oma aikani, että, mutta sehän kuuluu taudin kuvaan, että kaikissa muissa oli vika kuin minussa. Mutta onneksi sitten siltäkin osa-alueet on niin kuin käyty niin kuin katsoa sekin oma aliraja ja huomattu, että näähän olikin niin kuin mun hommieni eikä kenenkään muiden. Ja sen jälkeen nykypäivänä sä oot vetänyt rajan, että alkoholi ei maistu. Ja niin en ole maistanut, en tiedä, en ole maistanut, mutta, mutta on ollut semmoisessa tilanteessa kyllä, että se on ollut ihan niin kuin lähellä, mutta ei missään nimessä sillä tavalla, että olisin tieten tahtoen, vaan ollut semmoisessa lasissa, että se on osunut nenään. Ja se on kyllä jännä se tunne, että se on mennyt oksennus tulla, että se on niin, kuin niin syvällä nyt tuolla, että se on niin kuin vanha juttu. Mutta se vähän, koska se kuuluu tähän työhön jonkun aikaa ainakin. Voimakkaan tunteen äärilaita on voimakkaan tunteen äärilaita on paatos. Mutta sinne lienee vielä matkaa. Niin. No on sinne matkaa, mutta kyllähän tämä niin kun tunteet pääsee valloilleen välillä, niin kyllähän se vähän aika paatostakin on. Noissa lauluissa lauletaan itsemurhista ja lauletaan jos jonkinlaisesta kuolemasta ja surusta. Puhuit, että Hakulisen Jussi iloista laulua tehnytkään. Onko elämä noin surullista? No, kyllähän elämä on surullistakin, on se toki ilosta, mutta kyllä elämä on ylipäätään se niin hyvin tasasta se on, aika harmaata ja elämässä on paljon suruja. Mutta kyllä mulle surullisten laulujen esittäminen on niin kuin myöskin niin kuin tapa niin kuin purkaa ne surut. Ja tässä tapauksessa tietysti sitten kun ihmiset niitä noin paljon kuuntelee ja laulaa niitä, niin mä luulen, että se on niin kuin ihmisillekin semmoista niin kuin terapiaa. Ja mä oon joskus ihmetellyt sitä, kun mä oon hirveän usein pyydetty ristiäisiin, haudalle laulamaan, niin mä kysyin sitä Juha Tapiolta, kun hän on kuitenkin niin kuin, hänellä on uskovainen tausta, että teinkö mä siinä väärin, jos mä menisin, niin hän oli sitä mieltä, että ihmiset on niin kuin vieraantunut niin kuin kirkosta ja tommosista, niin monasti tämmöiset laulut niin kuin toimii heille, että ne on niin kuin heille niin kuin 2000-luvun virsiä, koska he ovat etääntyneet siitä kirkosta, niin vaikkakin nämä on vaan lauluja, mutta kyllä noin muutamat Hakulisen ja Hanhiniemen ja tietysti Leskisenkin tekstit, niin kun ne minussakin niin kun illasta toiseenkin aiheuttaa valtavia niin kun reaktioita, niin en mä sitä nyt lainkaan ihmettele, että se aiheuttaisi ihmisissäkin.
Katri Helena on joskus puhunut, että jotkut hänen laulut on vähän niin kuin rukouksia. Anna mulle tähti taivasta ja tämmöistä. Onko näissä jotain samaa? On. Kyllä. Kyllä. Jos nyt ajatellaan uutta singleä Pettävällä jäällä, niin matkallaan he suojan saa pienistä hetkistä toisiaan vasten. Niin mä luulen, että te erityisesti tämä päivä niin kuin kaipaa sellaisia lauluja. Aika vaikeaa. Eletään niin kuin tosi vaikeassa tilanteessa. Vauhti on hirveä ja koko ajan täytyisi niin kuin päteä ja koko ajan pelko huomisesta sun muuta, niin kyllähän tommosia lauluja sinun tarvitaan. Sitten siellä on myös uusi versio Mikko Alatalon Ihmisen ikävästä toisen luo. No joo, no, mutta se on sellainen, Hanhiniemi kysyi lupaa, että saisiko hän tehdä mulle sellaisen, mutta Pauli sanoi, että sulla on harvinainen kyky nauraa itsellesi ja tehdä itsestäsi niin kuin ihmisten silmissä, niin kuin mä teen itsestäni pilaa. Että mä kehun itseäni lavalla, että mä oon niin komea ja notkea ja hyvä tanssimaan, vaikka mä oon tällainen juro. Niin se sanoo, että sä voit laulaa tolla tavalla sen takia, kun ihmiset, että sä voit niin kuin vaikka lavalta käsin, mä voin vaikka haukkua, niin kuin, että saatana naiset, minkä olette mennyt meille miehille tekemään, niin kun naiset näkee sen päätä, että sehän heittää niin kuin showta. Niin kokeiltiin sitten, että, mutta siis vakavasta asiasta siinäkin on kysymys, tämä laulun päähenkilö on ottanut yhden askeleen liikaa ja askel olikin hänen luotaan pois. Niin. Mutta onhan se hienosti sanottu, niin kuin, että mä laulan, että sankari, ränsistynyt. Oletko se semmoinen? No on mä joskus aika ränsistyneeltä kyllä näyttänyt, että erityisesti menneenä vuosina, niin olen ollut niin kuin tämä Rentun Ruusun päähenkilö. Olet paljon julkisuudessa puhunut siitä, että tekstien taso nykyisin ei ole kovin korkea. Tekstit on kuitenkin laulussa aika tärkeä asia. Niin, en pysty vastaamaan siihen, että johtuuko se siitä, että musiikkia tehdään niin kuin liikaa. Vai mistä on kysymys. Mutta kyllä mun mielestä niin esimerkiksi jos nyt verrataan 70-80-luvun iskelmää, jopa esimerkiksi Frederik on omalla nimellään tehnyt todella hyviä tekstejä. Siis ehkä saatoin kuulostaa huonolta, kun jopa, vaan esimerkiksi Frederik ja monet muut jamppatuomiset, nämä kaikki, niin olihan ne tekstit niin kuin huomattavasti paljon korkeatasoisempia kuin tänä päivänä, että lähetin sulle tekstarin. Eihän kukaan voi laulaa tolla tavalla. Ja musta se on niin kuin, kuitenkin suomalaisen musiikin tärkein asia on se teksti, että se aiheuttaisi kuulijassaan jotain. Niin mä en ole löytänyt sitä yhteyttä, että mitä se aiheuttaa niin kuin kuulijassaan. Vaan onko se sitten tätä pintapuolisuutta, että se niin kuin heijastuu sitten siihen musiikkiin. Voiko tuosta vetää jonkun johtopäätöksen myös musiikkibisneksen tilaan? Nythän on niin, että levymyynti kuitenkin putoo koko ajan, vuosi vuoden jälkeen on nyt pudonnut. No se mikä ihme, jos levylläkin on yksi hyvä biisi, niin kyllä se vähän niin kuin huonontaa sen mahdollisuuksia menestyä. Mutta että tässä on tietysti montaa monessa, että on tullut tämä piratismi on tietysti vaikuttanut siihen. Mutta se ei ole niin kuin tämän keskustelun paikka, se on niin kuin isomman keskustelun ja isomman foorumin paikka, että onko niin kuin levy hinta kohdallaan. Ja siitä on niin kuin turhaa sen enempää alkaa nyt keskustelemaan, mutta että siinä on niin montaa monessa ja sitten on vielä päälle tämä, että meidän kotona poika osaa käyttää tietokonetta paremmin kuin isä. Eli ne pystyy imuroimaan, eli kun tämä ilmestyy 16. päivä helmikuuta vaikka kello 10, niin todennäköisesti se on kello 15.30 imuroitavissa netistä, niin kyllä siinä sitten kiusaus on aika suuri, että miksi minä sen ostaisin, jos mä sen tuoltakin saan. En tietenkään toivo sitä, mutta että sekin on aika inhimillistä, miksi jos on sellainen tilanne, että ei ole sitä ylimääräistä 25 euroa. Että siinä on aina monta puolta. Mutta että kyllä mä nyt niin kuin henkilökohtaisesti tunnen tietysti pahaa mieltä, että jos esimerkiksi tämäkin ostetaan piraattina, koska tänä eteen on tehty ihan järjetön vaiva. Ja vielä niin kuin kantta mietittiin tuossa Kanningin kohdalla, että sijoitetaanko me tuohon kanteen noin paljon tosiaan rahaa, kun siinä on foliointia ja kaikkea. Mutta me päätettiin silläkin uhalla, että sitä piraattina tulee. Mutta siinä on se hyvä puoli, kun toi on foliointi, niin ei varmana piraattimiehet, mistä folioa siihen, että kuka on ostaa aitona, niin saa jotain semmoista, mitä ei saa sitten taas sieltä.
sä oot tehnyt musiikkia teidän levylle, mutta Pate, laulu on sun käsiala näkyy sielläkin. Katos, Pauli on mun idoli. Teköhän mä olin 80, mä oon tavannut Pauli Mustajärven vai 79 ensimmäisen kerran Korjalla tuolla lähellä Kuusankoskea tai Kouvolaan. Ja mulla oli spriiliukosella tussilla kirjoitettu mun rintaani tohon, että Pate ei kumarra. Ja mä otin paidan pois ja näytin sen Paulille. Mulla oli, mä poltin siihen aikaan tupakkaa tämän, nuorena poikana. Pate otti multa tupakan kädestä, että anna se nortti tänne. Ja jos mulla on jollain lailla on mahdollisuutta vaan niin kuin jelpata Paulia musiikillisesti, niin... Ja Pauli on sitten taas, niin kuin, vaikka mä oon tämmönen, niin kuin, tämmönen synkkä laulaja, mutta... Mä dikkaan sellaisista kavereista kuin Mustajärvi on, ja kyllä tietysti mussakin sitä vikaa on, että kun Pate tulee festarialueen backstage-telttaan, niin kaikilla loksahtaa turvat tukkoon. Se on aika hieno tunne, kun sieltä saapuu sitten niin kuin itse isäntä, niin musta se on aika hienoa. Ja toisaalta sitten mä saan sillä sitä mun toista minää, niin hiukan kun mä tein sille niitä iloisia lauluja, niin mä saan sitten, ettei ne vahingossakaan vaan tuu mulle. Mä tein tässä mielessäni 3 uutisjuttuja samaan aikaan ja teen myös juttua kansitaiteesta. Ja nyt itse puhuit tuosta Cannes Folionista ja muusta. Sanon noin yleensä, että nyt ennen vanhaa, kun oli älppärit, oli komeitakin kansia. Ne aukesi monesti ja jos jonkinlaisia kuvia, mutta tuntuu, että nykyisin aika helpon kautta mennään niin kuin CD:n kannessa. Teillä on nyt foliointi ja muuta, mutta on... No kyllä me ollaan pyritty panostamaan tuon kansihommaan tosi paljon ja niin kuin tässäkin kyseisessä niin lähdettiin kuvaaja ja assistentti ja bändi lähti Mäntyluontoon ja Reposaareen. Vaikka kuitenkin vain yksi päivä, mutta kuitenkin. Että kyllä tämän eteen niin kuin tehtiin töitä ja mulle on tärkeää, että se kansi on hyvä. Mutta tietysti en mä tiedä, tämä olisi varmaan kahta hienompi, jos tämä olisi LP, kun tämä olisi niin paljon isompi. Että tietysti se houkuttelee mennä rivan alta, kun supistetaan on paljon pienemmäksi. Meidän kohdalla tietysti se, että minkä vuoksi halutaan tehdä hyvää, on sitten kuitenkin, kun tulee flyerit tai isot nämä julisteet näistä, niin silloin se kuva on oltava hyvä. Että muutenhan siinä ei niin kuin mitään järkeä, että sitten ruvetaan niin kuin kehnosta kansikuvasta niin kuin tekemään hirveän levykauppojen mainosta, niin sehän on varsin tyhmää. Mutta sitten tietysti sekin, että kun niitä tehdään niin pirusti, niin ei ne kaikki voi olla hyviä. Ja jos on epäiltävissä tai näyttää siltä, että bändin levy ei myy paljon, niin onko järkeä sitten esimerkiksi niin kun sijoittaa siitäkin vähästä niin vaikka 2000 euroa pelkkään kanteen. Et nämä on vähän, siinäkin on niin monta, niin kuin piratismissakin tai tuossa levyjen hinnassa, siinä on niin montaa totuutta kanssa, että mikä on sitten se ihan se oikea ja mikä on hyvä kansi. Että jonkun mielestä Ismo Alangon kansi, missä on joku kinkku, niin se on hyvä kansi. Se on myös niin ideasta kiinni sitten. Kansitaiteesta palataan vielä tähän varsinaiseen asiaan. Puhuit, että tuon Pate-yhteydessä itse ironiasta ja muusta tarkoittaa, että sä osaat nauraa itsellesi vai? Kyllä se on niin kuin ollut mun voimani ja mun mielestäni se on tämmöisen rockibändin voima. On se, että kyllä tässä niin kuin vuosien saatossa aika monta kertaa on ollut semmoinen tilanne, että kun on siihen keikkabussiin sitten tullut, että se päällimmäinen tunne on ollut se liikutus. Ja sitten kun tätä asiaa on ruvettu soittajakaveritten kanssa niin kuin käymään läpi, niin se nauru kumminkin sitten kumpuaa sieltä ja sitten sen asian oikea mittakaava tulee sitten esille. Ihminenhän yksikseen, kun se miettii asioita, niin monet asiat tahtoo saada vähän kohtuuttoman suuria mittakaavoja. Ja sitten kun yhteisö rupeaa nauramaan, niin siinä ne kaikista suurimmat naurut saa sitten, kun ruvetaan sen yhden ihmisen hölmöilystä niin kuin rakentaa oikein taidetta. Ja sitten joku, esimerkiksi niin kuin nykybändissä tämä Antti on varsin hyvä näyttelijä. Hän voi sitten demonstroida se, että minkä näköinen esimerkiksi kosketinsoittaja oli, kun hän nojasi tullinkamaria ja yritti kaataa sitä ja oli housut kiintuissa. Niin sillä hetkellä se tälle kosketinsoittajalle on paha paikka, mutta tarpeeksi kauan, kun sitä heitetään vitsiä, niin itse asiassa tämä kohdekin rupeaa nauraa mahan väärässä, että mitäs tämähän oli pikku juttu niin kuin isojen asioiden rinnalla.
Eli se on niin kuin hyvin vahva terapeuttinen asia sama. Siis nauraminen ylipäätään ja tommonen niin kuin, se on itsensä likoon lyömistä, että uskaltaa sanoa, että näin kävi, että tavallaan tuo se siihen eteen ja sitten muut alkaa lyömään löylyä, niin on se hienoa. Että kyllä ihan noin esimerkkinä se yksi Barcelona-reissukin, kun me oltiin, kun siellä pari poikaa oli vähän humalassa ja niitä hävetti se. Mutta ei siinä kulunut kuin yksi viikonloppu, kun sitä asiaa niin kuin väänneltiin ja käänneltiin ja ruvettiin niin kuin kehittämään sitä niin kuin vitsiä. Niin loppujen lopuksi oli aika hauska juttu. Ja siitä jäikin hyvä mieli, eikä suinkaan niin kuin sellainen, että sitä olisi tarvinnut sitten sen enempää hävetä.